Moi ja tervetuloa näihin eduskunnan uusittuihin sisätiloihin. Näissähän on ihan futuristinen meininki. Mutta tuolla salissa siellä vängätään samoista asioista. Tälläkin viikolla demarit, vasemmistoliitto ja muu vasemmisto, kuten vihreät, edelleen vänkäs noista tuloeroista. Otetaan nyt muutama fakta. 1. Suomessa on suunnilleen maailman pienimmät tuloerot, ja se on hyvä asia, koska jos meillä olisi liian isot tuloerot, se olisi vahingollista kansakunnan eheydelle, ja myös mahdollisuuksien tasa-arvon kannalta se olisi ongelma. 2. Tuloerot on Suomessa noin vuodesta 2000 pysyneet ihan ennallaan, eivät ole siis kasvaneet. Ja 3. Se täysin marginaalinen tuloerojen muutos, jonka havainnoimiseen tarvitaan suunnilleen suurennuslasi tai jopa mikroskooppi, se mikä nyt on nostattanut kovan keskustelun, se johtuu ennen kaikkea siitä, että kun on tehty 4 miljardin euron säästöt, niin yksi keino näihin säästöihin on ollut sosiaalietuuksien indeksikorotusten jäädyttäminen. Ja 2. peruste on se, että kun nykyinen hallitus on halunnut siirtää verotuksen painopistettä työnteosta ja yrittäjyydestä haittojen verottamiseen, kuten tupakkaan ja alkoholiin, niin tämä on merkinnyt sitä, että tuloeroja mittaava Gini-kerroin on värähtänyt niin sanotusti väärään suuntaan, koska esimerkiksi tupakointi on alemmissa tuloluokissa huomattavasti yleisempää kuin ylemmissä tuloluokissa. Mutta kuitenkin meidän mielestä, kokoomuksen mielestä, on erinomainen asia, että hallitus noudattaa kokoomuksen työlinjaa, eli työnteon ja yrittäjyyden verotusta kevennetään ja painopistettä todellakin siirretään esimerkiksi haittojen ja kulutuksen verottamiseen, vaikka se sitten tarkoittaisi pienen pientä muutosta Gini-kertoimessa niin sanotusti väärään suuntaan. Mutta yksi oleellinen kysymys koko keskustelussa. Onko tuloerot hyvästä vai pahasta? Mun vastaus on seuraava. On olemassa sekä perustelemattomia tuloeroja että hyvin perusteltuja tuloeroja. Perustelemattomilla tuloeroilla tarkoitan sitä, joka syntyy siitä, kun ylimmät yritysjohtajat suurimmissa firmoissa jakavat toinen toisilleen mitä mielikuvituksellisimpia kannustimia, miljoonaoptioita ja muita, niin kyllä sillä saadaan aikaiseksi tuloeroja, jotka mielestäni eivät ole mitenkään perusteltavissa. Mutta sitten on niitä perusteltuja tuloeroja, ja sen olen tiivistänyt seuraavasti. Sen, joka nousee 6:00 ja menee Alepan kassalle, pitää tienata enemmän kuin sen, joka ei nouse eikä mene. Ja kaiken kaikkiaan itsensä kehittämisen, opiskelun, tarmokkuuden, ahkeruuden pitää kannattaa. Näitä tuloeroja pidämme hyvinä tuloeroina. Tämä oikeastaan tällä kertaa. Moi! Ai niin, unohtui toi loppukevennys. Tiedättekö te, mitä eduskunnan lääkäri sanoi, kun mä kysyin siltä, että mitä tehdään, kun mulla on tuo jatkuva migreeni? No se sanoi, että se on sinun päänsärkysi. Ihan totta. No ei ihan totta. Moi. Best.